matkan päässä ja että pitäisi jonkunlainen kauppakassi olla. Kesäkassiauto. Sulla oli kaiken maailman suunnitelmia, mitä kaikkea sillä autolla voisi tehdä? Joo, mä oon kilpari-ihminen ja nuuka-ihminen, jolla elämä ja... Mitäs muuta siellä oli tehtävälistalla? Siellä oli bingo ja lavatansseja. Kyllä, on tangomarkkinoilla ja että on vilkas, olen ollut vilkastuvaa elämässä. Näin täytyy tunnustaa. Eli tangomarkkinat olisi mahdollisesti myös kesällä sitten Kyllä aina Seinäjoella joo. Sä olit myöskin laittanut tänne, että Laijallekin menisin nuukailemaan. Joo, kulttuurimuseo ja... Käski mun kahtua. Villalantaa. Iso pissi. Otat ainakin kirjoittamasi mukaan nuorikin mukaan reissu. Herätyspiski. Happana piski. Onko sulla ollut auto? No, oli semmonen vartturi parmari. Avoin ja happana äiti. Siinä alkoi ovet. Niin mä hermostuin ja tuli joku tallia. Ritali on Peru. Sitten se lähti varmasti käyntiin. Joo. Joskus mulla on harmaa koira ja mä pistin koiran auto ja yritin käynnistää, ei millään auto lähde ja koirakin se odottaa ja sitten kun se lähti käyntiin, niin se jäi kellolle. Joskus mä tahtoin tuossa saada sieltä pois, että pojan piti hakea se sieltä ja että mä oon sitten vähän epäkäytännöllinen tekniikan kanssa. Eiköhän Raija, jos tästä 400 eurosta olisi nyt hiukan apua tämän kesäkassiauton kappakassin hankintaan, niin eiköhän pistetä sulle tällä viikolla. Meidän viikkovoittopalkinto on 400 euroa. Oi, Joo. se oli aivan. Raija, onneksi olkoon. Kaustisen. Onko tää totta? Tää on totta. Nyt pääsis sitten kesällä. Täällä on tullut aika lailla, mutta täällä on aivan luminen keli ja sattaa koko ajan. Kyllä, joku vuoro oli. Joskus 11 semmoilla me ollaan siellä. 11 ja puoli 12 väliin. Toivottavasti tässä on nyt pientä pesämunaa vähän. No tämä ainakin jäänyt tänne, että 0-100 on mittari. Että... Ensi viikolla vielä valitaan siis Ferratun viikkovoittaja. Laittakaa No, tulevaan 500 metrin tätä kyllä edultaan tulee. Raija on kesällä. Kyllä, mä soittelen lähempää. Hymyn huulille pitkäksi aikaa tämän puheen jälkeen. Kohta pian soi iskelmän aamussa. Olin ruvennut sielläkin satahan. Niin. Moro, mitä jätkä? Sanot, että tiedä, tämä räntää vaan luttoppi, kun kisat. Pari lippua siihen UTX. Mitä? Missä? Tässä on Tom. Sä Edelman. Mitä? Siis mikä sulla on? No, olisikohan liittymä, jonka kanssa pitää sanoja säästää? Se selviää, kun tulet Elisa Shopitin liittymäkatsastukseen. Elisa Shopit. Siinä on ideaa. Potilas saapuu vastaanotolle kärsien sydämen tykytyksistä ja kohonneesta pulssista. Piste. Kertoo, että silmissä sumenee ja epäilee näkemäänsä. Piste. Oireet alkoivat perjantaina ja päättyvät mystisesti maanantaina. Tämän jälkeen korkea matka. Piste. Kerrottu potilaalle, että kyse on auringonpistoksesta ja se tekee vain hyvää. 196. Auringon